Tervetuloa BB-valvomoon. Mulla on täällä tänään kolmantena BB:stä häädetty Niko. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja mun nimi on Jonna tässä välissä. Välihuomio. Mikäs sulla on nyt fiilis tämän kaiken jälkeen? Väsyttääkö tai? Pieni väsymys, mutta tosi hyvä fiilis. Et on aika iloinen, helpottunut vähän jopa, ettei enää tarvitse sitä jännitystä odottaa, että kuuluu oma nimi. Et kaikki jees. Niin, sä ehdit kuitenkin olla BB-talossa, et lentänyt ihan ensimmäisenä, mikä on se kaikkien pahin, pahin kauhu. Miltäs oliko kova ikävä perhettä tai? No oli. Koko ajan oli myös huoli, että jos vaikeina se pitäisi päättää, niin varmaan just se, että onko niillä kaikki hyvin, tarviiko mun apua tai mitään tällaista. Niin, sä vähän herkistyt, kun sä puhut sun äidistä. Se oli musta niin ihanaa, että sä olet äidin poika. Todellakin. Niin, kyllä. Mites sun puoliso, oliks hän ylpeä susta tai sanoks hän jotain kommenttia, olit sä samanlainen kuin kotona tai? Ei, se vaan oli niinku, että on ylpeä ja että mä olin hauska ja että ne nauroi paljon ja teki niinku, otti koosteita ja näytti mulle, että vähän joitakin vähän nolojakin juttuja, mutta ihan temppanu. Joo. Tuntuuko susta, että sä olit ihan oma itse siellä? Mä olin ihan alusta asti oma itteni, niinku, en mä osaa olla niinku, mitään muuta kuin itteni. Ihan alusta asti jopa huomasin, että mä olin avautunutkin enemmän kuin esim. Muut henkilöt siellä niin kuin alusta asti, että täysin itteni. Niin, miksi sä luulet, että se muut sitä äänesti sua tai? No, oli viisi häädössä ja siitä on kyllä aika vaikea valita ja niin. Ne pisteet jakautuu ja äänet, että tällä kertaa vaan kävi näin. No kyllä. Mitäs sulla nyt tämän päivän tai mitä suunnitelmia sulla on nyt jatkon varalle? Mä en osaa tuohon vielä sanoa mitään, että päivä kerralla ensin ja katsoa nyt, miten tästä lähtee. Toivottavasti on ääni, joka kuuluu sitten muille vielä jatkossa. Sä pääsit ensin sinne mökille, miltä se tuntuu? Tai oliko se outoa? Ajattelit sä, että pääsit sä ollenkaan taloon sisälle? Ei, kun mä astuin sinne, mä tajusin heti, että okei, mä oon niinku tää, niinku, että se on jaettu kahtiin aluksi. Ja mutta se kesti kauemmin kuin mä luulin. Mä luulin, että se on vaan se eka viikko, että me ollaan niinku mökki ja talo. Ja alussahan oli silleen, että mähän vähän katsoin ympärilleni ja olin hiljaa, kun muut siinä höpötti. Mä en oikein osannut niin kuin mennä mukaan siihen alussa, mutta se oli ihan jees ja outo fiilis samaan aikaan. Niin, tuntuuko se, että oli alkuun just silleen, että oli ehkä vaikea kuitenkin hetken aikaa olla oma itsensä, jos ne muut on kauhean niin kuin voimakkaita siellä persoonia? Tai... No joo, ja ne keskustelun aiheet oli vähän outoja tähtiportista ja kaikkea tällaista. Mä en ensin tajunnut, mistä on kyse, vasta 3 päivän jälkeen mä ymmärsin, mitä se tarkoitti. Ihana. Kenen sä tuntuuko susta heti, että löysit sä siellä jonkun ystävän tai vai oliko se alkuun, että kukaan ei tuntunut silleen läheiseltä? Eka päivä ei kukaan oikein tuntunut, mutta niin kuin sitten mitä päivää kulki, niin mun mielestä Olli-Pekka oli ensimmäinen silleen, joka niin kuin lähestyi mua ja kyseli musta asioita. Ja et siitähän hän tulikin aika läheiseksi mulle ja nyt Arttu ennenkin on ottanut hänet vastaan hyvin, kyllä, että sitä on kiva nähdä. Onko sun ulkopuolella tavallaan talon ulkopuolella kaveripiiri hyvin samantyyppinen kuin mitä sitten, minkälaisia ihmisiä sä tuolta löysit? Aika lailla, mutta nämä oli kyllä tosi erilaisia ja omanlaatuisia, että ne kyllä erottuu niin kuin mun normaalista kaveriporukasta tosi paljon. Varmaan sen takia ne olikin sit siellä talossa. Että mä oon tosi onnellinen ja iloinen, että sain tutustua heihin ja siviilissäkin aion olla kyllä yhteydessä ja pitää käydä Oulussa katsoa Arttua ja kaikkea tällaista. No todellakin, ja sitten katson on näitä vanhojen asukkaiden bileitä ja muita, niin jep, ne on kovin. Mutta sitten mites Paula, hänen kanssa et ehkä ollut silleen bondannut ihan niin hyvin? Alussa joo, mutta sitten vähän tuli tällainen draama, pieni todella pienestä niin kuin kärpäsestä tuli sellainen hevonen, mikä mä sitten myöhemmin itsekin olin. Mutta se olisi voinut mennä paremmin, mutta jotenkin se draama, että ihan kun mä olisin aloittanut sen, vaikka mä olin vaikka niin kuin vaan laulanut Love in the Air ja, ja vertasin sitä, että he olivat vähän niin kuin viime kauden ne 2 henkilöä. Että niin kuin mun osuus oli aika pieni siitä ja mä en vaan tykännyt siitä, että niin kuin, kun mä kysyin, että ketä on vaikka sanonut ja mitä mä oon mukaan muuta sanonut kuin sen verran, niin se vähän muistutti just sitä niin kuin yläasteen ja niin kuin lukio amistraamaa, mitä siihen aikaan oltiin. Toki sanat oli suunut muotoilla vähän paremmin silloin, mutta mä kyllä sitten pahoittelin hänelle siitä, että mutta kaikki oli sitten ihan jees. No joo, ja niitähän tulee totta kai aina sitten kuitenkin jotain pieniä kanssa tai vastoinkäymisiä. Mites sitten kun pääsitte taloon, niin mikä sulla siellä ensivaikutelma oli ihmisistä tai? Ihmiset oli tosi niin kuin, enemmän niin kuin sellaisia, että
niin positiivisia, se oli outoa. Esimerkissä oltiin vähän hitaammin, he tulivat heti ottaa vastaan, kyselivät ja se talo oli niin värikäs, että heti niin kuin tuli jopa rauhallisempi olokin verrattuna siihen mökkiin. Kun oli yötaivas ja sitten on niin värikäs talo ja suuri, niin se oli ihan uskomaton fiilis. Niin, tuntuuko susta, että ne ihmiset oli erilaisia tavallaan siellä, niin kuin mökin porukka oli valittu semmoinen tietynlainen porukka ja sitten sinne taloon sisälle vai? Joo, talossa oli enemmän niin kuin sellaisia, että tietyt henkilöt tykkäs olla erillään, vähän niin kuin esimerkiksi vaikka Arttu, Joel ja Sasa oli tosi paljon yhdessä ja ne oli suunnimmaksi makuuhuoneessa tai keittiössä syömässä ja sitten oli niitä, jotka on niin kuin minäkin haahuilee ja juttelee kaikkien kanssa, mutta se oli ihan niin kuin, kaikki oli erilaisia. Niin. Joo, koska se alkuun näytti siltä, että tavallaan se mökin porukka oli valittu just tavallaan, että te olitte kaikki tuommoisia niin kuin hirveän rentoja ja maanläheisiä tietyllä tapaa. Vähän erilaisia kuin ne, jotka on siellä talossa. Mm. Että teillä oli semmoinen omanlainen hauska huumorintaju aika niin kuin. Joo, ja meidän piti keksiä kaikkea puuhaa, että niin. Aika kuluu. Kaikkea pelejä ja leikkejä, missä mä olin huono. Mutta ihan hyvin. No miten sitä, mä joudun ottaa joka jaksossa Samiin käsittelyyn, että mikäs hän niin kuin on miehiä? No ekalla viikolla hän oli aika rento ja tuli hyvin juttuun, mutta Markon lähettyä taloon, niin sehän niin kuin jotenkin muuttui, tuli vähän sellaisempi pomottavempi persoona ja vähän niin kuin avautui enemmän niin kuin mielipiteistään. Ja sillä niin kuin yleisesti, vaikka jos sä oot äänestänyt tiettyä puoluetta ja hänen mielestään kaikki ne on ollut tyhmiä, tai, niin siitähän niin kuin tulee sellainen, että niin kuin vähän sellainen takapakki, että seinä niin kuin alkaa pikkuhiljaa rakentua välille niin. Tiili kerralla. Mutta tuntuuko se, että se on hänestä, niin kuin, että hän on aito? Vai että haluuks hän ärsyttää tavallaan tahallaan? Koska siitä tuli vähän semmoinen fiilis välillä, että onko se toi nyt oikeesti, onko se sellainen vai haluuks hän vaan niin kuin. Mä uskon, että sekä että välillä hän on kyllä ihan aito oma itsensä silloin, kun esim. Tulee juttuun ja naureskelee, mutta sitten kun heittää tiettyjä lausahduksia, niin kyllä mä uskon, että sillä yritetään niin kuin provosoida tai että saa tietynlaista reaktioa, mutta sellaista se on. Kyllä. Kenen sä uskoisit, että voittaa tai kenestä toivoisit, että voittaa BB:n tänä vuonna? No mä toivon rehellisesti, että aika moni voittaisi, on siinä Olli-Pekka, Arttu, mutta mä uskon, että Timo. Timo on ihana. Timo on tosi ihana, mäkin tykästyin hänen tosi paljon ja meillä oli tosi paljon keskustelun aiheita ja Timo on sellainen, että tulee toimeen ihan kaikkeen kanssa ja sillä on tosi hyvä niin käyttö sille rahallekin, mihin hän sen laittaisi. Että mä uskon ja kautta toivon, että Timo vie. Hän on kyllä jotenkin tosi ihana persoona, semmoinen lämminhenkinen ja niin kuin varmaan se isähahmo siellä. Mähän sanoin hänellekin sille, että vähän niin kuin, että sellainen isähahmo, mitä mulla ei vaikka ollut. Niin. Että hän oli tosi otettu siitä, että hän osaa olla sellainen, niin kuin, että hän ei ole tottunut liikaa kohteliaisuuksiin. Ei varmaan, että se oli joo. Niin kuin, että hän on niin kuin maat jalassa, joku jalat maassa. Kyllä. Mites kenet sä toivot, että ei voita? No varmaan just tää. Ainoat henkilöt, joiden kanssa mulla ei ollut hyvin, oli just tää Sami tai Paula. Että nää jompikumpi ei voittaisi. Mutta no muuten kaikki vaan voi mun puolesta voittaa. Et mä tulin toimia ihan kaikkien muiden kanssa. Voisit sä lähteä vielä johonkin ohjelmaan mukaan? Jos mut otetaan vastaan, miksi ei, riippuu, riippuu totta kai. Mutta eka mä ehkä hengähdän hetki ja totuttelen vähän tähän. Niin. No, eikö sä tykkää kokata joku kokkausohjelma? Totta kai tai? Tykkään kokata, mutta pitää olla resepti, jos mä en sitä ole tehnyt sitä ruokalajia. Niin. Enimmäkseen teen vähän niin kuin meidän maalasta, missä kestää kauan. Ja niin, ihanaa. Miten kotona sä tuot sä hirveästi tätä sun niin kuin, tavallaan taustaa sit esiin just tässä ruoanlaitossa ja muutenkin? Et onko sun puoliso on suomalainen? Ja joo. Joo. Ja mä oon enemmän, joka on keittiössä ja hän on sitten olohuoneessa niin sanotusti kalja kädessä. Ihanaa, roolit on oikein päin. Mä oon se, jolla on essu siellä ja sitten kokkaan. Ja se on siivoat. Kiva. Joo, siivoon. No niin. Enemmän kuin hän jopa ehkä voisin joskus sanoa. Joskus. Sä oot niinku unelmamies sitten. No, riippuu välillä ehkä. Mutta sulla oli tämä Alkon syrjäyttämishaave, niin onko se vieläkin voimissa? On totta kai. Siis kattokaa hintoja. Ja sitten edellinen hallitushan halusi vielä estää sen, että voisi tilata vaikka Ranskasta viiniä kotiovelle. Ja sehän on niinku EU-vastaistakin. Mun mielestä tämä alkoholikammo ja pelko on aivan niinku lähtenyt käsistä. Että voisi jopa myöhempäänkin aikaan ostaa sitä, että ei ole pakko ihan siihen 9-9. Kyllä, mä oon aivan samaa mieltä. Ja pitäisi kilpailuttaa, että tämä monopoli on aika
on jo ikivanha juttu. Me ollaan jo kumminkin 2020, että pitäisi olla enemmän niin kuin vapauttaa senkin suhteen. Totta. Miten sä oot saatellut, että sä menisit politiikkaan mukaan? Koska sä oot aika hyvä puhumaan ja sulla on hyviä mielipiteitä. Mulla on sanottu, Arttukin sanoi, mutta mä en vielä tiedä mihin puolueeseen mä menisin, jos mä hakisin. Mutta se on vielä niin kuin iso ehkä. Tos voisi olla, kato sulle, hyvä liksa ja no, mua ei voi se, vaikuttaa. Liksa ei kiinnosta, sille koska ei jos liksa kiinnostaa, niin silloin sä vaan niin kuin oot lammas ja et uskalla tehdä niin kuin niin kuin muuttaa asioita. Kyllä. Tai sä vaan meet mukana siihen, mitä on aina jatkunut. Niin. Jos liksa kiinnostaa, niin sä vaan jäät jumiin. No kyllä se raha on ihan kiva, mutta kuitenkin silleen, että pärjään. Toki, mutta onhan mä tähän astikin pärjännyt ilman, että on mikään niin kuin liian huippu korkea liksa. Totta. Onko tota, tämä BB, onko tämä ollut sulle semmoinen unelma tai ootko seurannut aiemmin? Mä oon seurannut pitkään noin 08-09 asti. Mä oon seurannut BBtä ja en mä olisi ikinä uskonut, että mä oon sit itse joskus niin siellä messissä ja vähän tekemässä vaikka mitä. Mut oli ihan hauskaa nähdä mun koosteita. Ja pelottiko sua missään vaiheessa, mitä jos sä teet siellä jotain, mikä niinku vaarantaa vaikka sun suhteen? Tai en oikeastaan. Mä olin koko ajan, koska mun tyttöstä oli koko ajan mun mielessä. Ja koko ajan mä muistan ne sanat, lohdutukset, että älä huoli, viedä loppuun asti, älä luovuta. Et niinku, se niinku oli, ja se mitä mä olin siellä, niin se voin sanoa, että vaan syvensi niinku niitä tunteita häntä kohtaan, että niinku torjui kaikki, etsi miehet. Niin, teillä oli vähän sellainen bromance siellä. Oli kaikkien kanssa, varsinkin niissä bileissä, niin kaikki äijät pussas huulilleen. Onko tämä ihan niinku normaali juttu, jos olet ystävien kanssa juhlimassa? No jos on tosi hyvä fiilis ja tykkää ihmisistä, mutta en mä niinku omien kavereiden kanssa, mutta näiden kanssa oli vaan niinku pakko. No toi on ihanaa. Siis toi jotenkin, ja se on kiva nähdä ja tavallaan tänä aikakautena ja muutenkin, että joo, pystytään olemaan, vaikka ollaan vaikka heteroita tai mitä ikinä, niin siellä ollaan kaikki rakkautta. Joo, ei tarvitse foobisia olla niin siitä. Kyllä. Timokin oli iloinen. No niin, tämä oli siis mahtavaa, hei. Mutta tosiaan sä nyt aiot ottaa rennosti ja sitten mietit, mitä tulevan pitää. Kyllä, päivä kerralla. Kyllä. Hei, kiitos paljon, kun olit vieraana. Kiitos ja tsemppiä teille tulevaan. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos, moikka.